räppää, kutsutaan booby trap. Bitch en halua ees nussia sua, sä kävit vessassa, et pessu sun booty crack. Bitches mä ostan sun BBL ja sä petät, mä haluan mun booty bag. Negru pull-uppas ampuvat taivaaseen like green shooting ass. Jos on mun velkaa kidnappaa sut, sidon sut yhtä with duct tape. En mä tykkää liikenteen, siksi mä swear vaan 200 on the bus lane. Kata vaan biitti päälle, anna mä räppää, moni mun lainesta one take. Janne se träkkää meitä kaikki, koko mun tiimi, se haluu tehdä meistä vankee. Janne koittaa vaan träkkää mut telee. Mitä vittu, mitä helee? Janne mun palli koskettelee. Mitä vittu, mitä helee? Janne koittaa etti mut menee. Mitä vittu, mitä helee? Janne aimeet piirittelee. Mitä vittu, mitä helee? Vaan stäkkää lisää seteleit, no eri värisiä ku teletapit. Mun bando kitchen ihan liian fet steppää mua telegrammiin. Switch nussi sua just viime viikolla. Mitä vittu saat selibaatis? Ja mä poltti just 3 grammaa backwoodista, mä oon emiraatti. Vaan stäkkää lisää seteleit, no eri värisiä ku teletapit. Mun bando kitchen ihan liian fet steppää mua telegrammiin. Switch